slamauksen päälle tulee nyt tää bitumisiveli. Ainakin kertaalle ja sitten sen pitää olla ainakin 4-5 tuntia kuivaa ja sitten toinen kerros. Sitten tulee poltetaan se bitumihuopa tämän jälkeen. Ja sitten patolevy ja sitten maa. Laitetaan tätä kumipitumihuopaa ja se tarttuu nyt paremmin, kun toi on toi bitumisiveli tuossa pinnassa. No se on joo, se sitoo sen pölyn ja ottaa vähän paremmin muutenkin kiinni. No niin, ei muuta kuin laitetaan huopaa kiinni laitetaan ja... homma käyntiin. Homma käyntiin, kyllä. Siinä saakin olla varovainen. Tätä nurkkaa. No, tää on semmoista hommaa, että kyllä tää oudokselta... Onko sulla kulmakarvat monta kertaa lähtenyt? On kuule kiveksiä myöten lähtenyt karvat kesäisin moneen kertaan, kun ei tarvi paljon leikellä, kun on lähtenyt. On toi kun se housunpunta menee, toi tuli sinne. Joo. Mutta kyllähän tästä tietysti tottumus tekee vähän. Ei pala ihan niin usein. Niin totta, joo. Joo, tää on kyllä tämmönen ihan todella ammattimiehen homma, tämä homma. Oikein paljon kiitoksia. Minusta ei ammattimiehen tulekaan. Mä oon niin kauan harjoitellut, että mä joudun vielä harjoittelemaan. Hei, kiitos tosi paljon tästä infosta. Mä laittelen nyt sit näitä patolevyjä. Täällä on vasara kädessä ja nää laitetaan tämmöisellä spesiaalinauloilla. Tällaisilla, missä on tämmönen valmis pää. Näitä on hyvä tänne lyödä kiinni. Joo. Eikö mä ajattelin lähdetään toista vasaraa autosta? Täällä on vasara, noin. Se on kiinni. Joo. Seinää vasten, et siellä ei ole mitään koloja. Ja siitä naulat kiinni. Joo. Niin patolevy pysyy sitten joo, paikoillaan. Nyt vaan, jos tulee, niin se valuu tästä näin. Joo. Selvä homma.